Moi. Mä oon aikaisemminkin BenTVs kertonut, mitä täällä eduskunnassa tapahtuu kulissien takana. No, nyt mä kerron, että meillä on täällä tämmönen salainen huone, missä aina on tarjolla terveellistä kotimaista syötävää. Nyt näette tässä kurkkua, tomaatteja, paprikaa ja muuta. Ja tää johtuu siitä, että kansanedustajat syö niin valtavasti kaikkea epäterveellistä, leivoksia ja rullatorttua ja kaiken näköistä tämmöistä hyvin epäterveellistä pullaa ja muuta, niin sen takia on järjestetty tämmöinen, että vähän syötäisiin kans terveitä kotimaisia vihanneksia. Venäjän Vladimir Putin on löytänyt uuden kaverin Pohjois-Koreasta. Näiden bestisten tapaamisessa Putin lausui seuraavaa, sitaatti. Ei ole oikein tehdä ulkopolitiikassa mitään, joka vahingoittaa muiden kansojen etuja. Sitaatti kiinni. Mä en tiedä, pyrkiikö Putin tekemään irvokkuuden maailmanennätyksen vai valehtelemisen maailmanennätyksen. Mutta miten Putin, joka joka päivä tappaa siviilejä pommittamalla Ukrainassa, joka on hyökännyt naapurimaahan, miten hän voi sanoa, että ei pidä tehdä mitään, joka vahingoittaa muiden maiden kansojen etuja? Ajattelin ensin puhua aiheesta, joka tuli hyvin esiin, kun Helsingin Sanomat selvitti, että mitä Suomessa on tapahtunut näille al-Holista palautetuille ISIS-vaimoille ja mitä muissa Euroopan maissa. Muissa Euroopan maissa al-Holista palanneet terroristien vaimot ovat joutuneet rikostutkintaan ja useita on tuomittu terroririkoksista. Suomessa yksikään palaaja ei ole päätynyt edes esitutkintaa, koska esitutkintakynnys syytä epäillä rikosta ei ole ylittynyt. Miten on mahdollista, että oikeuskulttuuriltaan Suomeen rinnastettavissa maissa nämä ihmiset, jotka ovat olleet siellä ISISin toiminnassa mukana, on tuomittu terroristisista rikoksista tai ainakin heitä on tästä aiheesta epäilty ja Suomessa ei ketään? Miksi näin? Miksi Suomessa terrorismilainsäädäntö, jolla torjutaan terrorismia ja rangaistaan siitä, on lepsumpaa ja väljempää kuin muissa Euroopan maissa? Tässä on yksi vastaus. Nimittäin, kun 5 vuotta sitten lainsäädäntöä kiristettiin, saatiin tällaisia otsikoita. Ministeriö tehtailee rikosnimikkeitä terrorismin ehkäisemiseksi, professori tyrmää ajatuksen. Ja toinen otsikko vuodelta 2018, tai ingressi itse asiassa, esitetyt kiristykset terrorismilakeihin uhkaavat perus- ja ihmisoikeuksia, sanovat oikeusoppineet. Ketkä oikeusoppineet? No, monet järjestöt ja professorit, ystävämme Scheinin ja Melander. Siis Suomessa oikeustieteilijät ovat olleet kriittisiä terrorismilakien kiristämiselle, koska se uhkaa kenen, no näiden terrorismista epäiltyjen, perus- ja ihmisoikeuksia. Tämä ajattelu on estänyt sitä, että hyvissä ajoin olisi Suomen terrorismilakeja kiristetty, kuten nyt on tehty. Tämä ajattelu. Ja mikä on tämä ajattelu? Tämä on näiden oikeustieteilijöiden, professoreiden ylikireä tulkinta perus- ja ihmisoikeuksien vaatimista rajoituksista viranomaisten, esimerkiksi poliisin, toimivaltaa. Tietysti rajoituksia pitää olla. Kukaan ei halua mitään isoveli valvoo yhteiskuntaa. Mutta nämä ylikireät tulkinnat ovat johtaneet siihen, siis aikanaan, että Suomessa ei ajoissa kiristetty riittävästi terrorismilakeja. Suomessa al-Holin palaajat ovat täysin vapaina muissa maissa, vähintään tutkinnassa,
osin vankilassa, että silloin. Itse olen sitä mieltä, että Suomessa pitää poliisille antaa kaikki ne toimivaltuudet, joita Suomen kaltaisessa oikeusvaltiossa voidaan antaa. Ja tämä on uuden hallituksen linja. Terrorismista puheen ollen. Kannattaa huomata, että Lahdessa on syytettynä suomalaisia, kantasuomalaisia miehiä hirvittävistä ajatuksista, pääministerin murhaamisajatuksesta ja muista terroristisista rikosajatuksista. No, ajatuksista ei tietysti varsinaista syytetä, mutta tällaisia ajatuksia pyörittelivät, eli eräänlaista vähintään henkistä valmistautumista terroristirikoksiin. Nyt kun nämä äärioikeistolaiset ovat syytteessä, se on toivottavasti jokaiselle ymmärrystä lisäävä asia siitä, että kenenkään Suomessa ei pidä väheksyä äärioikeistolaisten aiheuttamaa uhkaa suomalaiselle yhteiskunnalle ja suomalaisten ihmisten turvallisuudelle. Torstain kyselytunnilla tuolla eduskuntasalissa nähtiin koko syksyn kuva. Oppostio, joka arvostelee velkaantumisen jatkumista, arvostelee aivan kaikkia hallituksen tekemiä säästöjä. Sitten ne sanoo, että rikkaille annetaan veroalennuksia. Ilman niitä ei näitä säästöjä tarvittaisi. Tämä on täyttä humpuukia, kuten viimeksi kerroin. Tämä solidaarisuusveron alarajan nostaminen menettää veronsaajan näkökulmasta 60 miljoonaa euroa verotuloja. No, tällä 60 miljoonallako sitten nämä satojen miljoonien miljardin säästöt korvattaisiin, tämä 10 miljardin alijäämä muka korvattaisiin. Kattokaa eilisillan torstain A-talk. Antti Lindtman oli siellä, demareiden puheenjohtaja, ja häneltä kysyttiin, että no mistä demarit sitten säästää? No, Antti Lindtman vastasi kertomalla, että no me emme säästäisi täältä, emmekä me säästäisi tuolta, enkä me säästäisi tästä. Mutta hän ei kertonut ollenkaan, että mistä te sitten säästätte, eikä toimittaja valitettavasti jatkanut sen kysymistä. Toinen, mikä kattokaa A-talkista. Petteri Orpo kysyi samassa keskustelussa, että miten demarit suhtautuu tähän työttömyysvakuutusmaksun alentamiseen, joka merkitsee 700 miljoonan euron veronalennusta, de facto veronalennusta palkansaajille, eli suurempaa veronalennusta kuin mitä hallitus pieniä keskituloisia painottaen on tekemässä ansiotuloverotukseen, joka on semmoinen 400-500 miljoonaa euroa. Eli miten demarit suhtautuu? Hyväksyttekö? Kysy Petteri Orpo. Petteri kysyi toiseen kertaan, kannatetteko vai ettekö kannata? Kolmanteen kertaan Antti Lindtman ei osannut sanoa, kannattaako ne tätä noin 700 miljoonan työttömyysvakuutusmaksun alennuksen palkansaajille antamaa tosiasiassa veronalennusta, koska ne samanaikaisesti arvostelee hallituksen tekemiä tätä pienempiä veronalennuksia. Kattokaa se ennen A-talk. Keskustelu teatterilaisten osallistumisesta, fasistit ja rasistit ulos hallituksesta mielenosoitukseen jatkuu. Mun puolesta totta kai saavat osallistua. Mutta miten ne vieläkin voi väittää, ettei se ollut hallitusta vastaan suuntautunut mielenosoitus? Minäpä otan rautalangasta esimerkin. Leikitään ajatuksella, että Espoon teatterin edessä olisi mielenosoitus, jonka tunnus olisi idiootit ulos Espoon teatterista. Siis idiootit ulos Espoon teatterista, niin olisikohan tällainen mielenosoitus jopa taiteilijoiden mielestä suuntautunut Espoon teatteria vastaan? No niin, nyt mun pitää jatkaa tätä työntämistä ja mä nyt kerron, miksi mä näitä tuoleja työnnän. Aika loppu taas. No, mä kerron ensi kerralla. Moikkaa!